Ylöjärven Alkon myymäläpäällikkö Jukka Lähteenmäki. Sinun työympäristö on nyt kovasti muuttunut muutaman päivän aikana. Mitä täällä on tapahtunut? No itse asiassa myymälä rakennettiin kokonaan täysin uudestaan. Kalusteet purettiin, seinät maalattiin, lattiat hiottiin ja uudet kalusteet kasattiin. Kassat vaihdettiin. Nyt ollaan ihan uudella ilmeellä. Voi sanoa, että ollaan perustettu uusi myymälä vanhan myymälän tiloihin. Tiukka urakka, mutta selvittiin 4 päivässä ja nyt ollaan perjantaina auki taas normaalisti tästä eteenpäin. Kun viikolla teitte tätä muutostyötä, niin oliko paljon kahvan repijöitä? No, jonkin verran, mutta ei mitään isompaa määrää. Kyllä, että joku kävi kurkkimassa oven takana, että tyhjältä näyttää, mutta sitten tietysti meillä oli opasteet, että ohjattiin lähimpiin muihin myymälöihin sitten asiakkaat täältä. Lähestytään ruokakulttuurissa pääsiäistä, joka on hyvä erikoisjuhla meillä suomalaisessa kalenterissa. Mitä se tänne sinun kauppaan merkitsee pääsiäisen tulevan? No, kyllä tietysti pääsiäisen aika, niin kun pääsiäisen ruokien myötä, plus sitten myös vapaa-aikana ihmisillä vapaata, niin tietysti juhlajuomat kuuluu juhlahetkeen, että kyllä se varmasti meidän asiakaskunnassa ja asiakasmäärissä ja myynnissä näkyy kyllä selkeästi. Lammasviinit kovastikin suosiossa ihmisten keskuudessa. Plus sitten tietysti kun kevättä kohti mennään, niin kupliot. Saamme tarjota niitä aivan loistavasta uudesta kuohuviinihyllystä. Teillä on nyt sitten kiireisemmille myös kylmiä juotavia tarjolla entistä enemmän. Joo, kyllä. Saatiin tuonne yksi kylmäkaappi, mikä sitten saadaan kuohuviineja pistettyä. Kenties sitten kesäaikaan vähän valkoviiliä viilennykseen. Tietysti emme ohjaa asiakkaita välittömästi niitä kuluttamaan, mutta kuitenkin annamme mahdollisuuden myös hankkia valmiiksi äänitettyjä tuotteita sitten mukaan.